Huomenta. Kyllä idea oli lähteä tähän aikaan spoteille. Sun. Yksi veitsi paskimpia ideoita koskaan. No se on ihan totta. Ei saatana. Ja ärräkin on kiinni. Eikä oo. Oh. Ei vittu. Okei, kymältä. Ei saada edes aamukahvea. Ei, ja nyt sä et on sanottu. Toi on kyllä paha. Oliko alempaa 247 auki, niin sieltä saa megafonsa. Todellakin. Onko se hyvä? Kaipa se on. Nähdäänkö me upeita temppuja? Todellakin. Asia. Iho! Noin varmaan riittää. Joo. Hyvä Brody, pilasit ländi. Oma paha on ländis. I'm ready. Siinä alkoi olemaan meininki. Joo. Saatiin vähän vahvistusta tässä kesken päivää. Ei voi mitään. Kiihdytyskilpailu. Jamaica Love. Ei, mitä vittua. Lemppikasvis. Tuplajuustohappari. Sä vaihtaa spottia. Kyllä me vedetään. Vittu, meidän on pakko tehdä jotain. Jee. Onks se välilevy lipsahdus? Välilihan lipsahdus. Todennäköisesti jossain vaiheessa nostaa pata ästä kasvaa sillä, että ilman kertaa nostetaan. Niin. Niin se, että kerran 1000 yrityksessä sieltä tulee pata ästä, nousee koko ajan. Joo, tuollaisia tilastoja kahtoo, että pitääkö vetää 1000 kertaa. Asiaa! Se alkoi olla vähän pimeä se kakkonen. Kakkonen alkoi olla vähän pimeä. Brody kakkonen aina vaalea. Voi. Jos laittaa sitä ison oikealla puolella olevaa näppää, niin siinä saa sitä valotusta kanssa. Eikö tää on vittu 400 ja 200 näyttää aika samalta. Meitsi on kuvannut puoli minuuttia. 15 tonnia velkaa nettikasvalla. Mitä ne tekee ne ammattipelaajat? Ehkä ne on joku päivä silleen, että voi vitsi. Sinne meni mun auto. Mut ne tulee seuraavan päivän talon kanssa. Ne on silleen... No niin, vie sun talo tuonne mäelle ja vittu pistä vihreälle. No niin.
One eternity later.